Seuraavaksi katsotaan, miten natrium menee solukalvosta läpi. Natriumia oli paljon enemmän solun ulkopuolella kuin sisäpuolella, eli kaikissa fysiologisissa oloissa käytännössä natrium menee solun sisälle. Se ei mene kalvosta läpi, koska se on veden ympäröimä ioni. Ja se menee ionikanavien läpi. Ja siellä on natriumkanavia, jotka on käytännössä reikiä. Sieltä natrium pääsee menemään solun sisälle, mikäli tämän kanavan ovet, tämmöiset portit, on auki. Ja huomataan, että tässä natriumkanavassa itse asiassa on kaksi porttia, tai itse asiassa muutama enemmänkin. Siellä on aktivaatioportti ja siellä on inaktivaatioportti. Idea on siinä, että kun nämä molemmat portit on auki, natrium pääsee kulkemaan solun sisälle. No, me ollaan opittu se, että kun solukalvon jännite muuttuu vaikka hermosolussa, niin siinä tulee semmoinen kynnysjännite, joka riittää siihen, että se avaa tämän natriumkanavan. Miten se voidaan havaita? Voidaan havaita sillä, että tässä natriumkanavassa on tiettyjä positiivisesti varautuneita aminohappoja. Ja kun se solukalvon jännite muuttuu, niin nämä positiiviset varaukset tässä aminohapoissa, nämä aminohapot pyrkii pikkasen siirtymään sen jännitteen muutoksen seurauksena. Ja ne liikkuu just sen verran, että se liike aiheuttaa sen, että tämä portti aukeaa ja nyt natrium pääsee kulkemaan solun sisään. Mutta kun tämä liikkuu, niin se aiheuttaa myös samalla, että tämä inaktivaatioportti rupeaa menee kiinni. Ja sen takia, kun se aukeaa, niin se ehtii olla auki ehkä yhden millisekunnin, kunnes se on mennyt jo kiinni. Eli yhdessä millisekunnissa toinen portti on auennut, mutta toinen on mennyt jo kiinni. Ja sen jälkeen sieltä ei enää pääse ioneja lävitse. No, tämä aiheuttaa semmoisen hassun puolen, että kun siinä on kaksi porttia, niin nämä on vaan tosi lyhyen aikaa auki, mutta myöskin siinä on se, että tämä aktivaatio ja inaktivaatio voi toimia pikkasen erilaisella jännitteellä. Eli kun meillä muuttuu solukalvon jännite pikkasen positiivisemmaksi, niin tämä inaktivaatioportti voi rupeta mennä kiinni. Ja silloin meillä voi pahimmillaan käydä niin, että vaikka me avattaisiin tämä aktivaatioportti, niin ei ne ionit pääse sieltä lävitse, kun se toinen portti on jo valmiiksi kiinni. Mutta kun me mennään negatiivisille jännitteille, sinne jonnekin miinus 80, miinus 60 millivolttia, niin tämä inaktivaatioportti rupeaa aukeamaan ja tämä aktivaatioportti rupeaa menee kiinni. Ja tämä on semmoinen kuin palautuminen inaktivaatiosta, eli näiden toisen portin pitää mennä kiinni ja toisen portin aueta ennen kuin te pystyy nyt uudelleen avautumaan ja päästämään ioneja lävitse. Ja pikkasen erilaiset natriumkanavat, ne voi pikkasen erilaisilla jännitteillä aueta, niissä voi olla pikkasen eroja siinä, että jotkut aukeaa vähän nopeammin, jotkut aukeaa hitaammin, mutta kaikki ne aukeaa, ne jänniteherkät, yhden millisekunnin aikana kaikki asiat on tapahtunut.